puhuitkin, tuossa mainitsit Frank Muberi. Se on ollut iso hahmo sun urallasi ja koko oikeastaan elämässäsi. Tota, muistatko, tekikö hän sulle ensimmäisen diilin sitten? Joo, teki. Frankki on tosissaan ylivoimaisesti kovin seurajohtaja, mitä ikinä on ollut. Että se niinku huolehtiminen pelaajista ja koko yhteisöstä, niinku, tiedätkö, tavallaan se oli ihan käsittämättömät mittasuhteet saa. Ja joo, eka diili. Piti mennä tapaan Muberin IFK:n hallille ja se istui pöydän takana siellä. Ja se oli se Marlboro, sillä oli se filteri niin melkein kokonaan suussa. Ja tossa toi on, että panimi alle, ei se tosta mihinkään tuu muuttua. Siinä oli aika nopeat neuvottelut, kynäkäteen ja nimipaperi. Mainitsitkin, että hän otti kaikki huomioon, niin onks, no hän sun mielestä yksi semmoisesta, kun puhutaan IFK-perheestä, niin onko se Frankin käsiala sille, että se on oikeasti noin tiivis yhteisö, tommonen perhe luotu sinne seuraan ympärille? On todellakin. Se on sen luonut sen kulttuurin IFK, mitä se on ollut. Ja. Mulle tosissaan henkilökohtaisesti niin kuin toinen faija. Näitä isompia selkkauksia, kun kävi tavallaan, tuli kaiken maailman oikeusjuttuja ja kaikkea, niin Frankki siellä seisoi rivissä messissä ja oli mun kautta tuossa Meilahdessa. Kun piti antaa SM-liigalle niin kuin mennä tämmöisiin päihde johonkin ohjelmistoihin ja testauksiin ja kaikkea, niin en mä niihin tavallaan itse ollut valmis menemään, enkä halunnut mennä tai silleen, niin sitten Frankki lähti mun messiin niin heikoin, että se lähti rullaan. Niin haippa nykypäivän tuommoinen seurajohtaja. Joo, oli just kysymys, että löytyykö tänä päivänä. Niin vaikea kuvitella tästä, ainakaan itse luetella. Jep. Muistatko, se antoi sulle sen lapun siihen, niin muistatko, mikä oli diiliarvo? Vitsi, kun mä en oikein muista. Se olisi ollut varmaan 30 tonnia tai 50 tonnia, mutta silloinhan oli markkaa aikaa. Että kyllä se 17-vuotiaalle pojalle oli kuitenkin aikamoinen mälli. Niin, mitä kauan siitä meni, että ensimmäinen kunnon siivu oli poltettu? No mä luulen, että siis oliko muuten samaan aikaan, muistaakseni Matska Loppi sanoi, että oliko se Matska, joka sanoi, että joka toinen kuukausi maksettiin liksa. Muistaakseni mä oikein? Että se ei tullut joka kuukausi, että se poltti ensimmäisen jo kuukauden, se ei odottelee seuraavaa, mutta se tulikin vasta seuraava siitä kuukauden päästä. Joo, mulla oli vähän omat käytännöt, että mä kävin aina hakemaan etukäteen. Sekin on legendaarista. IFK-toimisto oli tuolla, olisiko se Mäntytie vai mikä? Joo. Tuolla? Meikus. Niin, tuossa just. Ja siellä oli IFK-toimisto ja siellä istui siellä takatoimistossa pöydän takana ja kävelet sisään. Se on silleen vähän kattoo sua jo, että ei vittu taasko toi. Suurin piirtein kysyi, että no paljon nyt. Sitten se sanoi, että jonkun summan, niin sitten se vaan kääntyy kylmäviileesti. Se oli vanhan liiton kassakaappi. Joo. Siellä, mistä se kaivoi suoraan setelit. Ai että. Seuraavaa kertaa. Mä olin siis parhaimmillaan varmaan IFK:lla, jossa siis puhutaan niin kuin yli 100 tonniikin velkaa. Siis mä olin etukäteen hakenut liksoja. Että tavallaan sekin oli vähän semmoinen suhde, että niitä oli pakko pitää musta kiinni. Niin, että jos se oli 3 vuoden diili, niin sieltä saattoi olla. Se olikin 5 vuoden diili. Ai ai.